Täällä Simossa, niin täällä Simojoen rannalla, niin täällä on tämmönen ihan vanha perinteinen leirintäalue vielä voimissansa, niin 2011 vuonna, kun olin polkupyörällä Norrköpingissä, niin takaisin tulomatkalla olin tässä pari yötä, kun vettä silloin, niin ajattelin, että leirintäalue ei enää nokka tässä, mutta tuli ihan piruuttaan utelemaan tähän tarkemmin, niin kyllä tää täällä yhä edelleen oli, ja sama äijäkin vielä tuolla tiskin takana. Ollut jo todella pitkään tässä leirintäalueella. Tytärkulma tänä päivänä nyt tätä hommaa pyörittää, niin ei täällä nytkään niin kauheasti sitä porukkaa, mutta on kumminkin jonkun verran. Ja täällä on kaikki tällä niin kuin vanhoja, tätä on ihan perinteinen leirintäalue, että ei tänne ole tehty mitään kaakelivessoja. Että on ihan niin kuin silloin, kun joskus 70-luvullahan näitä oli niitä leirintäalueita vähän joka puolella tämmöisiä perinteisiä. Nyt on noin karavaanialueet sun muut, kaiken näköiset kylpylät, niin että ne on vienyt ihan nämä kaikki niin että nämä perinteiset. Mutta nämä lopukki tästä lähtee pikkuhiljaa pois, kun eipä näissä paljon tungosta näy olevan.